mihin me ollaan erikoistuttu tässä kolmiossa, niin on keskittyä nyt sitten niin kuin myynnin laidalla niihin tunnepuolen esteisiin. Mietitään vähän, että mitä se suorituskyvyn parantaminen sitten oikein niin tarkoittaa. Seiskasylinteri niin kuin piiputti, niin miten me saadaan ne kaikki tehot käyttöön siitä meidän autosta. Meidän kysymys oikeastaan on se, että miten tätä suorituskykyä voidaan lähteä hiputtamaan pikkuhiljaa ylöspäin. Myyntiesteet käytännössä on aika vanhakin menetelmä siinä mielessä, että sillä on yli 30 vuoden historia takana. Ja sitä kautta on niin löydetty 12 tämmöistä niin häiriötekijää, jotka vaikuttaa meidän käyttäytymiseen siinä tilanteessa, kun me kohdataan toinen ihminen. Sieltä tulee se arviointimenetelmä siltä ryhmältä. Se on oikeastaan vähän niin kuin, että diagnosoidaan se ongelma ensin, ennen kuin ruvetaan korjaamaan asioita.